Jaska perkule, mori. Mistä on kysymys? Hoi! Perkele! Ring, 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 banana phone. Mene sinä helvettiin siitä! Se on sinä koneennällä! Kotskala ikkutsai! 攻撃の方は相変わらず直線的。 Ei tarvitse auttaa. Hei! Kaikki okei? Joo. Nani! Tällainen löyt! Jag känner en bort. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bort. Te olette loistava. Kurkas pojat, tähtää! Ei saat. Vittu, miten sä tuon teet? Mistä nää rommat kuuluu? Mulla on mopo! Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu! Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Mulla on mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Mulla on mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Pannaan startaten! Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä. Jätte bro! Tuurilla. Kiitos ja yläkertaan. Jaha, me saimme paperin. あのデブ何やってやがるクソがレジェンド Sucks to be you. I know. Sucks to be you. Another one bites the dust. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Hoy tengo en el alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Hoy sé que tú ya no me quieres y eso es lo que más me hiere. Que tengo la camisa negra y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Que maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré por beber del veneno malevo de tu amor. Yo quedé moribundo y lleno de dolor. Respiré de ese humo amargo de tu adiós. Voi perkele. Selvä! Vettä tulee kuin Esterin perseestä. Hoi! Voi perkele. Yliluonnollista! Selvä! Så rolig, min pappa, så vacker, min mor. Och här i Norrland vi alla bor. Jag tycker om Lennart, han tycker om mig. 5 gånger på dagen måste tvätta sig. No niin, poikam! Eikö näe semmonen asia, että... Pakko pojassa! Moottorin joutokäyttö ehdottomasti kielletty. Eikö tehdä yksi istipino? Näin on.
Asiaton oleskelu kielletty. Kaikenlaisen tavaran säilyttäminen porras- ja muissa käytävissä kielletty. Mitäs älykääpiöitä täällä on? Minä sen aamulla paakkade kaakkade. それと